Jyrki Kasvi, mitkä ovat Suomessa kyberuhkien kannalta pahimpia mahdollisia kauhuskenaarioita suomalaisille yrityksille ja yhteisöille? Kyllä se on oikeastaan tämän keskeisen infrastruktuurin toiminta sekä yhteiskunnalle että sitten sitä infrastruktuuria käyttäville yrityksille, että mietitään vaikka ruokahuoltoa, että jos meillä logistiikkakeskusten tietojärjestelmät jostain joku esimerkiksi syökkäisi niihin, niin sen jälkeen meillä esimerkiksi ruokavalio alkaisi olla jo hetken päästä Helsingin seudulla aika yksipuolinen. Ja sama pääsee vesihuoltoon, sähköhuoltoon. Koko meidän tämä sähköjärjestelmähän on hyvin riippuvainen siitä, että meillä tietoliikenne pelaa. Jos jompikumpi näistä saadaan murrettua joko fyysisellä tai digitaalisella hyökkäyksellä, niin kyllä se kaikkein iskee sekä kansalaisiin että yrityksiin kaikkein kipeimmin. No mitäs sitten, kun kaikki menee verkkoon, niin olemmeko turvassa? No se riippuu ihan siitä, että miten me mennään verkkoon. Eli että otetaanko me nämä asiat huomioon. Ja vaikka me halutaan, että asiat verkostoituu, vaikka esimerkiksi meidän kodissa, meidän lämmitysjärjestelmä, sähköjärjestelmä, valaistusjärjestelmä, kulunvalvontajärjestelmä ja niin edelleen kommunikoisi keskenään ja käyttäisi yhteistä väylää, niin kuitenkin täytyy pitää huolta siitä, että jos esimerkiksi vaikka termostaatin tietoturva pettää, niin kuin esimerkiksi Amerikoissa tälle termostaatille oli käynyt, niin sen kautta ei pysty hyökkäämään sitten talon muita järjestelmiä vastaan, niin kuin tässä oli sitten demonstroitu, miten se tehdään. No sitten viimeinen kysymys. Mikä on paras tapa suojautua kyberuhkilta? Sivistää itseä ja käyttää arkijärkeä. Että ei kannata mennä semmoiseen paniikkiin, että nyt mä en uskalla tehdä mitään, koska sillä tiellä kuitenkin on aika loputon kulkea. Että aina törmää sitten johonkin tietojärjestelmään. Että käyttää arkijärkeä, mutta pitää sitten huolen siitä, että on myös sitten esimerkiksi kriisivarastoja. Aikaisemmin puhuttiin aina, että pitää olla muutama säilykettölökki ja kanisterivettä, tulitikkoja ja kynttilöitä. Ei yhtään huono ohje kyberajallekaan. Kiitos.